niin se on kova kaveri. Kiinassa on paljon innokkaita Formula 1-faneja ja täällä tuo myöskin näkyy. Kuljettajille on tänään aina mukava tulla. Heikki Kovalainen näyttää seuraavassa miksi. Hetken kuluttua aika ajon. Joo, tällaista täällä Shanghaissa. Vähän pidempi. Shanghaihin kun aina tulee, niin täällä on paljon faneja. Tänne on kiva tulla. Täällä on vähän niin kuin joulu tulisi aina kun tullaan kaiken näköisiä lahjoja annetaan lentokentällä ja radalla ja hotelleille. Ja tässä on niin kuin tämän päivän saldo, eli nyt on vasta torstaipäivä. Tuli just hotellille. Tässä oli jengiä odottamassa hotellilla tällaisia. Tää on ihan hyvä merkki. Tää pitäisi pistää takasiipeen kiinni. Niin jengi varoo. Ja otetaan uudestaan. Takasiin menee kukaan välttämättä kun on varottu, kun kierroksella ohitettu. Rupes naurattaa kasvun ja sitten toinen takaisin. Kun vetteli ajaa kierroksella kiinni, niin nauraa vasta kyllä. Kaveri vetää. Okei, tänne Shanghaiin on aina kiva tulla. Täällä on niinku todella paljon faneja odottamassa heti lentokentällä ja hotellilla ja radalla. Ja tässä on tämän päivän saldo. Nyt on vasta torstaipäivä ja mä tulin tähän hotellille hetki sitten ja taas oli kaiken näköisiä lahjoja. Fanit tehnyt mulle ja kuvia otettiin ja nimmareita jaettiin. Ja tässä on tällainen maailman paras kuljettaja. Tää on ehkä ton golfiin niin olla sellainen oppisääntö, että voisi vähän harjoitella sitä mun driveria. Mutta ajohommat sujuu. Sitten on tällaisia makeita kuvia tehty. Tietysti meikäläisen ja Katariinan aika monta vuotta sitten varmaan, tai 2005 vuotta tämä kuva, niin tästä on tehty tällainen palapeli. Sitten on kaikennäköistä ruokaa, tällainen kuutio. Tää on kanssa aika hauska, mä sain jotain sekaisin. Mä en saa tätä enää takas. Tää on tää Katariina, niin se vääntää tän takas. Tää on tällainen erilaisia kuvia pistetty ja tää voi pyöritellä. Mutta se on nyt sekaisin, että mä en sitä saa enää takas. Ja tänne on kiva tulla.